reunoihin. Ja lähdetään työntää täältä. Nyt me saadaan mulle ei mene samaa tahtia sun. Saadaan levät on poikittain. Laitaisit molemmat kädet tuonne selän taakse. Joo. Eli nyt noista reunoista. Ja nyt lähdetään työntää tuonne sivulle. Tämä voi tehdä kahdesta kohtaa. Oliko siinä äsken ajatus, että sulla teki peukut symmetristä sitä liikettä? Mm, oli. Täältä näyttäytyy oli. Erinäköisen. Joo, eli okay. Täältä. Ja tämänkin voi tehdä ihan hyvä käden. Niistä tehdään molemmille puolille yhtä aikaa. Joo. Joo. Me saadaan venymään nytten suhteessa tuosta rangasta. Sitten jos se tuntuu hankalalta, niin tämä on se helpompi muoto siitä. Mutta tämä ei ehkä ole ihan niin tehokas, kun tässä saa vielä painettua paremmin. Se tuntuu paljon tehokkaammalta se. Ristikkäin kuin tämä. Ja sitten tietenkin tässä pitää taas miettiä, että kyllähän vähän deviaatiota tulee tuohon ranteeseen. Nyt laske kädet takaisin alas. Voisin tuon täältä puolta näyttää. Te olette käsitelleet tätä reunaa. Niin nyt tehdäänkin tänne reunaan myös tätä. Että kämmenen tyvi venyttää tonne alas. Silloin jos se ne T-rekset kiristää tai trapezi tuo latissimus dorsin tai kainalon puoleinen osa sieltä kiristää, niin niille ihmisille. Hiihtäjät. No vaikka hiihtäjät. Niin kokeilkaa nämä nytten, niin taas jatketaan.